Hei, mä olen Sepi. Moi, mä oon Jakke. Kaikille on varmaankin tuttua tilanne kotoa, että jokin kodin piensähkölaitteista rikkoutuu viikonloppuna tai aikana, jolloin ammattisähkömiestä ei ole saatavilla. Kodin sähkölaitteiden itse korjaaminen on todella arveluttavaa, jopa vaarallista. Jakke on nyt syystä tai toisesta joutunut kylpyyn korjaamaan leivänpahdinta. Ole hyvä. Kiitos. Ensiksi on syytä tarkistaa laitteen sulakkeen kunto. Tarkistaisitko, Jakke, sen? Se on täällä pohjassa. Sulake on kunnossa. Hyvä. Seuraavaksi on syytä tarkistaa päävirtakaapelin kunto. Tarkistaisitko sen, Jakke? Tarvitsen sivuleikkurit. Ojentaisitko ne, kiitos? Ole hyvä. Kiitos. Jakke! Hei, mihin Jakke lähti?